how do I find my own stream? Hey, let's record a funny intro. Hold on, I'm looking for my stream. Miska kuolee tasaan. Sä hukut erittäin... Miksi vittu mulla on vittu vähemmän sanity kuin te? Vittu. Sä sekoot. Siis tää on vaan joku saarimaailma. Dani Teusmaailma! Teusmaailma! Joo. No niin, hyvä. Tässä on kuidettu Sanity vitun tyhmä. Eclipse! Mulla se näyttää vielä paremmalta, kun se on oikeesti punainen. Joo, no niin on vittu meilläkin. Nyt kyllä menit nolaamaan itses pahemman kerran, Dani. Mut siis täällä on kuidettu Sanity vitun vammaiset.